Näyttää tosi upealta. Mistä parhaat juhlat? Minne ripustan valot? Tuonne porealtaan taakse. Selvä. Oh, tuntui tosi pahalta narrata Stefaniita. Tiedän, mutta hän ymmärtää sen kyllä lopulta. Hei, oppikohan Mia jo tekemään sen taikatempun? Abracadabra! Sitten meillä tämä ja valmista tuli. Oh, menen auttamaan. Vaan kukahan auttaisi Miaa? Hei, Jacob. Niin? Laita ne tuolle seinälle. Oletko varma, sillä... Sain tekstarisi. Halusit tavata. Toin sinulle synttärilahjan. Kuulin, että tykkäät leipomisesta. Kiitos muistamisesta. Sentään joku muisti. Haluaisitkohan leipoa kanssani kakun? Onhan mun synttärini. Ai niin kuin yhdessäkö? No joo. Sopii. Siis jos sinulla vain ei ole muita menoja. Ei niin mitään. No, ei minullakaan. No niin, nyt tai ei koskaan. Abracadabra! Onnistuin! Hienoa. Mistä minä nyt pupun taion? Hei Jacob, se on väärä paikka. Valot kuuluvat tuonne. Montako kertaa näitä pitää siirtää? No niin, annahan soida. Hei, aika jykevä ääni. Älä muuta sano. Läpsy! Kaikki on pian valmista juhliimme. Ei ole. Jacob ripusti valot taas väärään paikkaan. Jacob, valot kuuluvat tuonne. Eivät vaan porealtaan taakse, siis liukumäen taakse. Olette väärässä. Ne ovat nyt tässä ja pysyvät tässä. En siirrä niitä enää minnekään. Hyvä on. Mikä häntä risoo? Tytöt! Tytöt! Heitä ei voi ymmärtää! Vieraatkin saapuvat pian. Hetkinen. Minulla on ajatus. Palaa pian! Kohta saamme huutaa. Yllätys! Hei! Miten Stefani muuten tietää tulla tänne? Jäikö se listalta? Ai niin kuin synttärisankarin hakuko? Joo. Ensimmäiset vieraat saapuvat. Miettikää, miten saamme Stefaniin tänne pilaamatta yllätystä? No sanotaan näitä minun yllätyssynttäreikseni. Hän muistaa syntymäaikamme. Meidän pitää olla ovelampia. Entä jos jokin eläin olisi pulassa? Sanotaan, että delfiini hukkuu altaaseen. Älä viitsi olla naurettava. Minä palaan ihan kohta. Paniikki iskee! Samat sanat. Nämä juhlat eivät saa mennä mönkään. Kuten meidän ystävyytemme. Stefani! Ystävät eivät valehtele. Ja sitten mene ja tanssi ja ota hupsuja yhteiskuvia. Ymmärsit väärin. Niinkö? No ystävät eivät jätä kutsumatta allasjuhliinkaan tai... Yllätys! Onneksi olkoon! Ovatko juhlat minulle? Kelle mullekaan? Onneksi olkoon! Mutta minä... Halusimme järjestää sinulle yllätyksen. Siksikö te siis narrasitte minua? Niin. Et kai oikeasti luullut, että jätimme sinut? En tietenkään. Tai oikeastaan luulin. Hei. Emme jättäisi sinua. Halusimme vain järjestää sinulle parhaat synttärit. Voi Jukra, olen aivan sanaton. Mutta älkää tehkö tätä toiste. Hetkinen. Minne menet?
No, minulla on menoja. Sanoinhan, etten voi olla kauaa. Kuule, tiedän, että sinulla on kiire, mutta voisitko silti jäädä tämän kerran? No, hyvä on. Hei, tule jo avaamaan lahjasi. Selvä. Voi, ihana kuva. Laitan sen seinälle. Kiitti, tytöt. Vielä loppusilaus. Tästä ihana. Daisy ei usko silmiään. Olisipa sekin täällä. Hyvät naiset ja herrat, saisinko huomionne? Tämä hyvin tavallinen hattu on oikeasti taikahattu. Abracadabra! Daisy! Tästä eivät kyllä juhlat voi enää parantua. Varmasti voivat. 3, 2, 1. Miten kauniit. Ihanaa. Tosi kiva valaistus. No, olenhan minä valomestari. Te olette parhaita. Kiitos. Itse olen. Eipä kestä. Parhaat juhlat ikinä.